voiton. Larsson pääsee väliin, Urho Vaakanainen. Ja saman tien Vaakanainen taklataan kaukalolta ulos. Ja mies on vielä vähän. Katselee vähän kenttähenkilökuntaa sen näköisenä, että näinkö meni kuten pitäisi. Joo. Se on tuo luukku, josta Zamboni tulee kentälle. Jälkeen tiimää löytyi muualtakin kuin pelkistä pohkeista. Väärä vaihto sai aivan uuden käsitteen. Sitten on Hyvärisellä vähän myöskin venytyksen paikkaa. Orjens. Sitten tulee Larssonilta vähän taputtelua, että nyt taisi olla vähän väärä osoite. No jaa, mitä tähän nyt osaa rikollisena puolustaa itteensä, mutta ehkä siinä kävi semmonen. Minkälaisia ajatuksia siellä pyörii? Aika lämpöisenä on Nemo käynyt tässä ottelun aikana, kun rajua kamppailua ja sinne kiekko menee! Kiekko lyödään maaliin! 48 sekuntia jää erää jäljelle ja ylivoimakin jatkuu. Ville Nieminen on hypännyt jälleen vaihtoaitiossa tuohon vaihtoaition edustalle. Aikooko hän haastaa tämän vai mitä tapahtuu? Mutta se on Eetu Tuulolan kauden 10. maali. Ja Ville Nieminen lähtee tästä pelistä. Sinne lentää pullot, sinne lentää takki ja kaikki. Hakee nyt rauhassa, Skalitskilla on kiekko, Ässillä 3 pelaajaa ja 4 ei mailaa. Dal Cole, Järvinen kamppailee keskialueelle, kiekko tulee ja sitten pomppii maaliin! Pomppii maaliin siitä keskialueelta, TPS:n oman pelaajan mailasta. Ja nämä ovat äärimmäisen harvinaisia tilanteita. Siirretty rangaistus, jäähy oli tulossa Ässille. Ja Jan-Mikael Järvinen saa tästä maalin niminsä viimeisenä patapelaajana, joka kiekkoon koski tässä keskialueella. On tilanne ja sieltä kaukaa käytännössä punaviivan takaa. Heitto tyhjään maaliin. Michael Dal Cole sijoittaa aika lailla keskelle tyhjää pönttöä. Aloitus voittoon. Taimi on viivassa. Ohittaa siinä Siikin laidasta. Tulee vielä Patrik Virrankin ohi ja pelaa paikan Appelgrenille. Appelgren uudestaan viivaan. Nyt on tulossa ottelun ensimmäinen rangaistus, mutta sitä ei laiteta täytäntöön. Kiekko maaliin. Siellä on sitten menettänyt jo tilanteessa Taimi kypäränkin. Ja nyt katsotaan tämä uudestaan, mitä siinä nimittäin tapahtuu. Anssi Salonen pistää miestä boksiin. Ja sieltä taitaa lähteä myöskin Taimi, koska pelaa tuossa tilanteessa ilman kypärää tuon tilanteen loppuun asti. Tässä näin. Taimi on mies, joka pistää siitä siirretyn rangaistuksen aikana kiekon maaliin ilman kypärää. Luonnollisestikaan tätä ei hyväksytä ja siitä tulee myös Tommi Taimille 2 minuutin rangaistus. Numerot ovat 2-3 tällä hetkellä. Järvinen nostaa maalia kohti ja Järvinen tekee maalin! 43 sekuntia jäljellä. Olipa rohkea suoritus. 20-vuotias maalivahti Mika Järvinen nostaa kiekon maaliin. Näitä sensaatiota harvoin nähdään. No siis tällaisessa tilanteessa paineen alla, maalin johto, joukkueen vajaalla ja nuori kaveri. Ja Järvinen mietti, että tein vain yhden tänään, ei mennyt oikein putkeen. Joo. Aika on riittävästi, se tulee hyvin huolelle. Hän oli varmistautunut, että nyt se lähtee ei näitä liikaa näe. 59-17 maalin tekijä Mika Järvinen. Päätyy itse perään, Hotakainen on siinä painostamassa ja sitten ne mätkähtää pahan näköisesti. Toinen päätuomari, joka on Timo Metsälä siinä nurin tuolla kulmauksessa. Mitähän siinä oikein tapahtui? Metsälä menee aivan makkelis. Tässä näin, katsotaanpas nyt. Itse asiassa kyllähän siinä, IFK on pelaajista Haataja ohi luistellessaan
vahingossa potkaisee Metsälältä jalat alta. Ja siitähän lähtee sitten oikein kunnolla. Nyt on tappelu käynnissä siinä. Ja siitä otetaan Forsblom ja Karuvaara ottavat oikein kunnon tappelun tähän kohtaan vielä sitten. Ja Vanikatsomo villiintyy aivan täysin. Ja sitten otetaan myöskin maalivahtien ottelu. No niin, Kolppanen vastaan Vinni keskiympyrässä, joten suunnataan spotlightit sinne siinä. Ville Kolppanen aavistuksen verran vanhempi veskari, vastassa 18-vuotias Vinni. No niin, näitäkin harvemmin tulee nähtyä, mutta tänään Keravalla perjantai-illassa kaikki on mahdollista. 1. maaliskuuta myöskin maalivahtien tappelu. Varsinkin näissä suomalaisissa kiekkosarjoissa hyvinkin harvinainen näky. Ja nyt otetaan miestä mittaa. Vinni repii siitä Kolppasen paitaa pois ja sitten siitä vielä näin ihan hyvässä hengessä sitten vielä parit sananvaihdot siinä.